Eli lähdetään katsomaan, minkälainen viime influenssakausi oli tosiaan, ja kautta dominoinfluenssaa, mutta oli selkeästi lievempi kuin edellinen kausi, ja siitä voidaan käydä sitten keskustelua tässä edetessä, ja tuon joitakin näkökulmia, mitkä on voinut vaikuttaa siihen osittain, että näyttäisi lievemmältä kaudelta. Jos katsotaan viikoittaisia influenssakäyntejä, eli nämä on käynnit, jotka on tehty perusterveydenhuollon yksiköissä, joka tässä on kyse niin kuin influenssan kaltaisen vuoksi tehdyistä terveyskeskuskäynneistä. Tässä ei ole siis kyse siitä, että olisi varmistettu, että kyseessä olisi influenssa, vaan sen kaltaisen taudin vuoksi tehdyistä käynneistä. Ja tässä graafissa on kuvattuna neljältä tai niin kuin viime kauden lisäksi kolme aikaisempaa epidemiakautta. Ja viime kausi on kuvattuna tuossa mustalla viivalla. Ja kuten huomaatte, niin se näyttäisi, että se käynnistyi hyvin hitaasti. Ennen vuodenvaihdetta ei juurikaan menty. Tuossa tammikuun alussa sitten ylitettiin tuo epidemiakynnyksen raja, joka on kuvattuna tuossa graafissa keltaisella katkoviivalla. Tuolla tuollaisella purppuralla katkoviivalla kuvataan sitten tämmöinen korkean epidemiakynnyksen raja, ja sitä ei tänä kautena ole pystytty, niin kuin ei havaittu. Ja sitten jos katsoo, niin tuossa maaliskuussa sitten tapahtui selkeä niin kuin lasku, ja siihen sitten varmasti osittain vaikutti tämä SARS-koronaviruksen ilmaantuminen, kuten yleensäkin muutenkin tuohon terveyskeskuskäynteihin on saattanut osittain vaikuttaa, kun se silloin vuodenvaihteen jälkeen todettiin ja alettiin seuraamaan sitä tarkemmin täällä Suomessa ja annettiin suosituksiakin. Tässä on sitten tällä samalla näillä samoilla influenssakäyntiseurantaan niin kuin diagnosoiduilla käynneillä voidaan myös katsoa, että miten epidemia etenee niin kuin sairaanhoitopiireittäin. Ja ihan vertailun vuoksi on tuossa pannut, niin kuin tässä oikealla puolella on kuvattuna viime kausi ja sitten siinä vasemmalla puolella on edellinen kausi ihan, että siitä on sitten hyvä katsoa ja vertailla, että koska sehän me tiedetään, että epidemiakaudet vaihtelevat niin ajoittumiseltaan, etenemiseltään, voimakkuudeltaan ja kestoltaan. Ja jopa niin, että me nähdään, että joinakin kausina epidemia on voinut edetä niin, että se on samanaikaisesti, vähäisen samanaikaisesti sitä virusta kiertää niin kuin kaikkialla Suomessa. Ja sitten meillä on kausia, jossa siinä voidaan nähdä, että se etenee vaikka etelästä pohjoiseen tai pohjoisesta etelään tai idästä länteen tai lännestä itään. Mutta jos katsoo tätä niin kuin viime kautta, eli tuota oikeanpuoleista kuvaa ja, tai noita karttakuvia, niin siinä pystyy näkemään, että marraskuussa ainoastaan yksittäisissä sairaanhoitopiireissä oli tämmöistä influenssa-aktiivisuutta. Sitten joulukuun puolivälin jälkeen niin influenssa-aktiivisuus lähti hieman sit nousemaan, ja helmimaaliskuussa, eli tuossa ihan alimpana, tai tokaksi alimmassa rivissä nähdään tuollaisella vaalean punaisella, niin on havaittavissa, että lähes kaikissa sairaanhoitopiireissä oli jo esiintyi influenssa-aktiivisuutta kohtalaisesti. Mutta sen sijaan siellä oli muutamia yksittäisiin sairaanhoitopiirejä, joissa sitten aktiivisuus oli jopa vähän korkeammalla tasolla kuin muualla. Sitten tuolla ihan tuossa, sitten voi sanoa, että maaliskuun puolivälin paikkeilla influenssa-aktiivisuus niin kuin laski ihan kokonaan, eikä sitä oltu havaittavissa missään sairaanhoitopiirissä. Tämä on, niin kuin, kuten mainitsin, niin osittain varmasti näiden rajoitustoimien vaikutusta, että silloin 16.3. kehotettiin etätyöskentelyyn, tehtiin sitten etäkoulut alkoja ja myös lapset päiväkodeista mahdollisimman paljon niin kuin kotihoitoon. Ja muutenkin rajoitettiin näitä tapaamisia ja muita. Et sillä niin kuin ihan selkeästi on nähtävissä. Ja mä seuraavissa muissakin dioissa tuutte näkemään tätä saman vaikutusta. Et me voidaan tässä sit samalla keskustella, että kuinka paljon yleensä tämä koronavirus on vaikuttanut yleisesti ottaen tähän influenssankin leviämiseen ja influenssaseurantaa. Mutta kuten tuossa aikaisemmin just mainitsin, niin epidemiakaudet vaihtelee hyvin paljon toisistaan.
Ne vaihtelee myös siinä, että kuinka paljon influenssa A- ja B-viruksia kiertää ja mikä niiden suhde on sen epidemiakauden aikana. Ja tässä on nyt kuvattuna vuodesta, epidemiakaudesta 2010-2011 aina tähän viimeiseen kauteen on katsottu influenssa A- ja B-virusten suhteellinen osuus. Tämä data perustuu tartuntatautirekisteriin ilmoitettuihin löydöksiin. Ja kuten huomaatte, niin sinisellä on kuvattu influenssa B ja vihreällä influenssa A, ja siitä on ihan selkeästi havaittavista. Yleensä influenssa A-virus on se valtavirus ja B-virusta vähemmän, mutta sitten meillä on näitä yksittäisiä epidemiakausia, kuten 2010, 11, 2017 ja 2018, jolloin B-virukset niin kuin vastasivat yli puolesta todetuista tartunnoista. Viime kaudella tosiaan influenssa A-virus oli, mutta että siellä oli kumminkin jonkin verran samanaikaisesti kiersi myös influenssa B-viruksia. Mutta käydään tätä tarkemmin vähän myöhemmin. Tässä ihan on ihan halunnut, koska tämä on ollut niin poikkeuksellinen ilmiö sitten tämä, kun on tehty nämä rajoitustoimenpiteet, että miten se on oikeasti vaikuttanut kaikkeen tähän sekä influenssaan että muihin hengitystieviruksiin. Ja tässä on tartuntatautirekisteristä taas katsottu kaikki erityyppisten hengitystie- ja infektioita aiheuttavien virusten löydökset tartuntatautirekisteristä siellä eri värein. Ja tässä on ihan sama havaittavissa, kuten oli niissä influenssakäynneissä terveysasemilla, on nähtävissä, että hengitystieinfektiot vähenivät selkeästi siinä vaiheessa, kun siirryttiin etäopetuksia, julkisia kokoontumisia, rajoitettiin suositukset etätöihin ynnä muuta, mitä tuli näitä. Silloin vahva suositus. Vastaava tilanne, kun katsotaan ihan pelkästään influenssaa, niin me nähdään ihan selvästi se sama tilanne. Meillä oli influenssakausi jo selkeästi niin kuin käynnistynyt ja epidemia oli päällä. Ja oikeastaan influenssan osalta huippuviikotkin oltiin näillä näkymin koettu. Ja jos verrataan aiempiin normaalikausiin, niin näinhän se yleensä on, että se on siinä helmi-maaliskuussa ne huippuviikot, mutta yleensä tässä on semmoista tasasta laskemista, eikä tämmöistä näin jyrkkää, mitä nyt nähtiin, mutta että pitäähän meidän se muistaa myös, ja tiedetäänkin, että influenssassa varsinkin pienet lapset on ne merkittävä tartunnan lähde, niin kun ne siirtyy sitten etäopetukseen, eivätkä kohtaa muita lapsia, ja perhekin on hyvinkin rajoitetusti liikkuu, niin meillä on sitten nähdään, että niillä on merkittävä vaikutus. Toki pitää sanoa, että on nähtävissä myös, että varmaan tämä tämmöinen matalampi kausi ja löydösmäärät matalammat, myös se, että kyllähän heti vuoden vaihteessa hyvin vahvasti lähdettiin suosittelemaan ja kehotettiin ihmisiin kiinnittää huomiota käsihygieniaan ja yskimisiin aivastamiskäytänteihin, jotka varmasti osaltaan jo silloin vaikutti myös tähän kauden niin kuin, tai influenssavirusten, toki myös muidenkin hengitystievirusten niin kuin leviämiseen. Tässä on sitten vielä erikseen ihan verrattuna niin kuin toi sama tartuntatautirekisteristä influenssa A- ja B-löydökset katsottuna verrattuna neljään aiempaan kauteen ja mikä sen voimakkuus on. Oikealla puolella on, eikö vasemmalla puolella on niin kuin laitettuna influenssa A ja B yhteensä, ja oikealla puolella on sitten aina eroteltuna influenssa A ja B, ja katkoviivoilla on sitten B-löydökset. Ja kuten tässä aiemmin tosiaan olen jo maininnut, niin ihan selkeästi nähdään, että epidemiakaudet vaihtelee niin ajoitukseltaan, kestoltaan ja voimakkuudeltaan. Ja sitten siellä näkyy tuolla oikealla puolella myös se, että influenssa B-virukset on monesti niin kuin vähemmässä määrin, mutta sitten niitä on joko voi olla samanaikaisesti tai sitten tuossa kevätpuolella, mikä on ehkä tavanomaisempaa. Useimmiten niin kuin näkee, niin huippuviikot ajoittuu sinne juuri klassiseen Suomen kannalta näihin talvilomaviikkoihin, koululaisten talvilomaviikkoihin.
Tässä on sitten, Hanna varmaan voisit kertoa tässä, mikä meillä oli tämmöinen yksi santuripiste Jorvin sairaalassa, että mitä sieltä havaittiin, vähän näitä samoja, mutta... Joo, ja tämä on just mitä Niina äsken sanoit tuossa, että kuinka influenssakausi pysähtyi kuin seinään ja sitten tuli korona. Ja tämä on Jorvin sairaalasta Raija Auvisen ja Kirsi Skogbergin meidän kanssa yhteistyössä tekemä tutkimus, missä on katsottu, kun sairaalaan tulee vakavaa hengitystieinfektiota sairastava ihminen, niin katsottu, että mikä hänellä sitten on se aiheuttaja, että me oltiin tutkimassa niin kuin influenssarokotteen tehokkuutta, mutta että tässä samalla kun jatkettiin tutkimusta, niin näette varsin hyvin, että siniset on noita influenssapotilaita ja heidän määränsä kun väheni oleellisesti, niin koronapotilaat sitten oli niitä, jotka täytti tämän vakavan hengitystieinfektion kriteerin ja tuli mukaan tutkimukseen, että niin kuin hyvin kaksi eri kautta, jotka sitten, oliko niin, että korona potkasi influenssan pois vai oliko ne nämä, niin kuin sä äsken sanoit, että ne on nämä erilaiset sosiaaliset etäisyydet ja käsienpesut ja kotona olemiset ja etätyöskentelyt. Ei oikein tiedetä, mutta tämä mun mielestä hyvin kauniisti niin kuin näyttää sen, että mitä meillä viime kaudella todellakin tapahtui. Ja tämähän ei ole suinkaan niin kuin pelkästään Suomen, vaan tämä nähtiin kaikkialla niin kuin Euroopan maissa pohjoisella pallonpuoliskolla, jolla oli juuri talvella esiintyy niin kuin normaalistikin sen influenssaepidemia ajoittuu. No mutta katsotaan, jatketaan eteenpäin. Jos sitten vähän lähdetään tarkemmin niin kuin katsoa, meillähän on tämmöinen influenssainfektioiden seuranta toteutetaan täällä THL:ssä. Ja tarkoituksella sillähän on niin kuin tunnistaa nämä virukset ja miten ne virukset, millä tavalla ne vastaa rokotteessa olevia viruksia. Ja sitä kautta niin kuin saada niin kuin aina päivitettyä rokotteessa olevat virukset niin kuin mahdollisimman ajantasaiseksi ajatellen seuraavaa kautta. Ja sen takia tätä seurantaa hyvin aktiivisesti tehdäänkin. Ja tässä on niin kuin meidän tähän THL-seurantajärjestelmän influenssaseurantaan tulleita näytteitä, hengitystieeriten näytteitä ja niistä todetut influenssavirukset. Ja sieltä pystytään niin kuin näkemään, että punaisella on noin influenssa-A-viruksen H1N1 alatyypin virus, joka on tämän sika-influenssapandemian jälkeläisviruksia. Niin se oli tällä kaudella selkeästi se valtavirus. Mutta tuossa alkukaudesta myös samanaikaisesti sit jonkin verran kiersi influenssa AH3N2 alatyypin viruksi. Ja sitten taas siellä epidemiakauden huippuaikoina, niin sitten sinne ilmaantui myös influenssa B-viruksia, joista erityisesti tämä toista kehityshaaraa edustavat Victoria-haaran virukset kiersivät. Meillä on sitten tietysti mahdollista seurata myös talvista ylikuolleista ja tämän tarkoituksena on se, että me yritetään selvittää influenssakauden vakavuutta. Ja tällöin kun puhutaan tämmöisestä talvisesta ylikuolleisuudesta, niin verrataan sen epidemiakauden aikaista kuolleisuutta, niin verrataan epidemiakauden ulkopuoliseen kuolleisuuteen. Tässä on tietysti myös muistettava se, että kun tätä vertailua tehdään, niin pitää muistaa, että siellä on muitakin mikrobeja samanaikaisesti liikkuu ja muita vaikuttavia tekijöitä. Yleisesti ottaen, jos katsotaan talvista ylikuolleisuutta, niin maailmanlaajuisesti on arvioitu, että 3-5 miljoonaa henkilöä saa vakavan influenssainfektion, näistä pikkusen vajaa 300 000 ja jopa ihan 650 000 näistä tartunnoista johtaa kuolemaan. Tämä tietysti vaihtelee epidemiakausittain. Jos katsoo se taas Euroopan tasolla tätä, niin tämä vaihteluväli on myös 15 000-70 000, niin ennenaikaista kuolemaa voisi johtua tai johtuu niin kuin influenssatartunnasta. Tuossa kuvaajassa on kuvattuna nytten epidemiakaudesta 2015 lähtien tai vuodesta 2015 epidemiakausi 14-15 ja niin edespäin ihan tähän viimeiseen epidemiakauteen, joka on ihan siellä oikeassa, ihan kaikista oikeimpana laitana. Tämä punainen keskellä oleva viiva kertoo tämmöisen niin kuin normaalitilanteen, mikä katsotaan, että olisi niin kuin normaali kuolleisuus. Ja tämä musta viiva, tämmöinen sahaava viiva kertoo sen, mikä se on sitten tämä viikoittainen kuolleisuus niin kuin
Suomessa todettu. Ja siitä niin kuin on ihan selkeästi nähtävissä, että ensinnäkin, että talvinen ylikuolleisuus oli vähäistä verrattuna aiempiin kausiin, mutta meillä jopa esiintyi alikuolleisuutta, kun me ollaan niin kuin selkeästi tuon punaisen viivan alapuolella. Ja tässä tosiaan niin kuin voi olla monia asioita, mitkä voisi niin kuin vaikuttaa tähän, että ollaan niin kuin tämmöisessä poikkeavassa tilanteessa. Mitä yleensä sä itse ajattelet? Mikä siinä? Mä nyt lähinnä, niin kuin mulla tuli mieleen siis just nämä, että ainakin me tiedetään, että meillä oli näitä rajoitustoimenpiteitä ja sitä kautta ei ehkä sitten myös tullut niitä muita infektioita. Siis tähän on kaiken kaikkiaan vaikuttanut myös bakteeri-infektioihin ja muihin, mutta toki se varmaan jotain ihan tämmöisiä ympäristöä. Niin, siis voi ajatella, että kun ihmiset ei ajanut autolla, meillä oli paljon puhtaampi niin ilma ja sillä saattaa olla merkitystä, koska me tiedetään, että ilman pienhiukkiset niin vaikuttaa sydän- ja verisuonitautiepisodeihin ja kuolemaan sitä kautta. Sitten voidaan ajatella sitä, että kun ihmiset oli kotona eikä joutunut reissaamaan eikä ehkä stressannut ehkä niin paljon töistä tuossa epidemian alkuvaiheessa, että silläkin saattaa olla merkitys. Että voi olla monta eri syytä tässä taustalla, eikä pelkästään se, että influenssaa oli vähemmän. Mutta että nämä on mielenkiintoisia ilmiöitä ja osoittaa vaan sen, että nyt kun me ollaan ajateltu, että ylikuolleisuutta, niin sitä voidaan käyttää niin kuin influenssavakavuuden mittarina, niin nyt me ollaankin vähän niin kuin tuntemattoman edessä, että mitähän tälle nyt tapahtuu. Mutta että näin tämä on. Ja olihan siis osassa Suomea hyvin vähäluminen talvi, joka myös sinänsä kun ajatellaan, että ei olla lunta lykkimässä ja muuta. Että, niin, ettei sitä kautta tule sydänstressiä. Ei myös tule niin myöskään sellaisia rasituksia. Täällä on paljon niin asioita, mitä on ihan mielenkiintoisia, mitkä voi vaikuttaa näihin. Ja kuten sanoinkin, että silloin kun katsotaan niin tämmöistä talvista ylikuolleisuutta, niin se ei ole pelkästään se influenssa, vaan siinä pitää huomioida moni muukin asia tässä. Mutta montako ihmistä kuolee vuosittain influenssaan Suomessa? No se varmaan riippuu epidemiakausittain, että olisiko se joku muutamia satoja vähän ja, niin, ja ne, parhaimpina enemmän, varmaan voi mennä lähempänä 1000. Niin, me yleensä sanotaan, että 500–2000, että niin, semmoinen se haarukka on ja vähän sitten riippuu siitä, että onko se influenssa se pääkuolinsyy vai yleensä se on tämä myötävaikuttava tekijä siinä, että ihminen on jo valmiiksi sairas ja sitten se influenssa on se viimeinen asia, joka sen kamelin selän katkaisee, mutta se on se vaihteluväli ja siihen todella vaikuttaa monet asiat, niin kuin tästä graafista voi nyt nähdä. No, mutta katsotaan, jatketaan eteenpäin. Mä ajattelin, että käydään vähän tarkemmin niin kuin sitä, että käydään nyt jokainen virus, se, joka on rokotteeseen sisällytetty läpi tässä, ja minkä päätöksen WHO on sitten tämän syksyn rokotteeseen kannalta tehnyt. Että tämä päätöshän tehdään aina, tai suositus tehdään aina, helmikuussa pohjoiselle pallonpuoliskolle, eli se, mikä kaikki tieto siihen mennessä on kertynyt kiertävistä viruksista, niin vaikuttaa siihen, mikä on WHO:n suositus. Ja tosiaan epidemiakauden aikana pandeemiset H1N1-alatyypin virukset oli ne valtavirus. Ne on hyvin geneettisesti aika moninainen nykyään, että pitkään sen jälkeen, kun pandemia oli, niin useita vuosia se oli hyvin stabiilia, eikä siellä paljon niin kuin muuntelua ollut, mutta nyt selvästi kun on 10 vuotta takana, niin nyt alkaa jo muunteluukin oli aika merkittävästi, alkaa lähenee jo kohta sitä H3N2-alatyypin muuntelua, mutta ei ehkä ihan niin paljon. Jos ajatellaan, ne sijoittu 2 eri geneettiseen ryhmään, ja näiden tämmöisen valtageneettisen ryhmän sisällä sitten vielä edelleen alaryhmiä, ja näissä oli jo sitten niin kuin nähtävissä jonkin verran myös näiden ryhmien sisällä tämmöistä antigeenista muuntumista, joka siis tarkoittaa sitä, että se virus on jo niin sen verran muuntunut, että vasta-aineet ei välttämättä tunnista tai rokotteen aikaansamat vasta-aineet samalla tavalla kaikki eri ryhmän viruksia yhtä tehokkaasti. Ja sen perusteella sitten niin WHO totesi, että kun sieltä nousi ne tietyllä tavalla tämmöinen valtaryhmä, joka ei enää ihan niin optimaalisesti vastannut sitä aiempaa rokotevirusta, niin että suositteli sitten, että tämän syksyn rokotteeseen tämä H1N1-alatyypin virus suositeltiin vaihdettavaksi paremmin vastaamaan niitä kiertäviä viruksia, mikä nyt oletetaan, että tulee olemaan tämän kauden valtavirus tämän osalta, tämän alatyypin osalta. Jos katsotaan sitten H3N2-viruksia, tosiaan niiden, sehän me ollaan jo useampana vuotena näissä webinaareissa kerrottu, niin tosiaan ne on hyvin moninainen virusryhmä. Ja niiden ongelmana on se, että ne on hyvin tämmöinen, että
kun niitä joudutaan kasvattaa niin kananmunissa tätä rokotevirusta, niin siinä jo pelkästään se kasvatus johtaa siihen, että siinä viruksessa tapahtuu adaptaatiota, että tämmöistä sopeutumista siihen kananmunan tai näihin kananmunassa olevien soluihin ja sitä kautta muuntuu, jolloin ne ei enää sitten ihan niin hyvin vastaa sitä tai niin kuin kiertävää virusta. Ja tosiaan nämä virukset, kiertävät virukset on sijoittu 3 eri geneettiseen ryhmään ja suurin osa näistä viruksista itse asiassa, jotka kiersi, ne ei vastannut sitä, mikä meillä viime syksyn rokotteessa oli. Eli ehkä meidän onni siinä mielessä, että olivat vähemmistönä tässä koko viime epidemian kautena. Ja siitä johtuen nyt sitten WHO suosittelikin myös tämän H3N2 alatyypin osalta, että rokotevirus vaihdettaisiin paremmin vastaamaan kiertäviä viruksia. Eli molemmat influenssa-A-virukset suositeltiin päivitettävän. No influenssa-B-virusten osalta, niitähän on 2 eri alatyyppiä, on tämä Victoria-virukset, Victoria-kehityshaaran virukset, sitten on B-Yamagata-kehityshaaran virukset, ja tässä on nyt sitten 4 vuotta taaksepäin Victoria-kehityshaaran viruksissa on sitten tapahtunut aika paljonkin muutoksia, ja sinne on tullut 4 antigeenisesti täysin erilaista virusryhmää, ja näistä 2 oli niin kuin kiersinyt viime kaudella Suomessa. Ja valtaosa näistä viruksista tosiaan sitten poikkesikin sitten tästä viime syksyn rokoteviruksesta. Ja tämä johti taas myös siihen, että nyt suositeltiin myös B-viruksen osalta päivitettävän rokotevirusta tämän syksyn rokotteeseen. No B-Yamagata-kehityshaaran virukset, ne on sitten, vaikka niitä vähemmän on kiertänyt viime vuosina, niin jonkin verran kuitenkin, eivät ole minnekään kokonaan kadonneet, mutta niillä tämä geneettinen muuntelu on hyvin vähäistä ja antigeeninen muuntelu, ja itse asiassa ne on useamman vuoden jo säilynyt hyvin samankaltaisena kuin rokoteviruksen, eikä ole ollut tarvetta sitten päivittää niitä. Eli siinä ei ole muutosta niin kuin tämän syksyn rokotteeseen, ja tämähän on niin kuin siihen nelivalenttiseen rokotteeseen, tämä B-Yamagata. Mutta 3-valenttisessa on siis molemmat influenssa-A-virukset ja sitten B-Victoria-kehityshaaran virus. Tässä on kooste, mitä rokoteviruksia WHO on suositellut pohjoiselle pallonpuoliskolle ihan tuolta vuodesta 2000, tai epidemian kaudesta 2007-2008. Mä tykkään tästä. Musta tämä on kiva taulukko. Tämä antaa mun mielestä, tiivistää kaikessa sen, mitä me aina sanotaan, että influenssavirus on tosi muuntuva virus. Tähän on tosiaan laitettuna nämä molemmat influenssa-A-virukset ja sitten B-virukset, ja sitten siellä on erikseen aina se, onko se trivalentti vai tetravalentti, että sehän on vasta muutamia vuosia Suomessa tätä tetravalenttia käytetty. Mutta punaisella on laitettu aina viruskanta, jos on WHO suositellut virusmuunnosta. Ja kuten huomaatte, ne ei siellä itse asiassa ole kuin 2 epidemiakautta, jolloin WHO ei ole suositellut mitään päivitystä. Useimpina se on ainakin 2 virusta niistä 3 tai 4 suositellut vaihdettavasti. Tälle tulevalle kaudelle nyt kävi niin, että itse asiassa 3 virusta 4 suositeltiin päivitettävää, että tämä on aika mun mielestä kertoo paljon pienessä piirissä. Ei uskoisi tämmöisestä kauniista pienestä viruksesta, että se on niin muuntautumiskykyinen. Niin, mutta että näin se vaan on, että tämä mun mielestä kertoo sen, että miten tärkeä myös se rokottaminen on, joka vuotinen rokottaminen. No mitä voidaan olettaa tulevalta kaudelta? Aina Hannan kanssa ollaan sanottu kyllä, että joo, että influenssa on kyllä yllätyksellinen ja se me on ainakin varmaan tiedetty, että influenssa tulee joka vuosi. Mutta nyt me ei enää olla siitäkään ihan varmoja. Ota se kristallipala. Niin, minulla on täällä tämä kristallipala ja ei tästä kyllä näe, vaikka kuinka on monet kerrat aina yrittänyt katsoa, niin en tiedä, kyllä se meidät yllättää aina. Ehkä se on se sen ihanuskin tälle tutkijan kannalta. No maailman tilanne helmi-elokuussa, tämän vuoden helmi-elokuussa, niin tässä kuvassa on kuvattuna siis mitä viruskantoja on todettu eri maissa tai maan osissa
Ja siinä on vaan, niin kuin, en rupea sen tarkemmin kuvaamaan, kertomaan enkä käymään yksityiskohtaisesti läpi, mutta ruskeilla on kuvattuna B-virukset ja sitten eri sinisin sävyin influenssa-A-virukset. Niin kuin huomaat, kaikki viruksia edelleen kiertää, mikä ei ole päättänyt jäädä pois ja kierrosta. Mm. Mutta se, mikä tässä myös hyvin kuvaa sen, että eri maanosissa, eri maissa virusten valtasuhteet vaihtelee. Eli hyvin ei voi tietää, mikä tulee sit Suomeen. Ja jos me katsotaan sitä, niin se tosiaan, tämä on niin kuin maailmanlaajuisesti myös sama, mikä me tuossa jo aiemmin esitettiin, niin maaliskuun alusta lähtien influenssa-aktiivisuus laski eri puolilla maailmaa ja erityisesti siis pohjoisella pallonpuoliskossa, missä oli niin kuin epidemiakausi mennessä. Ja syitä siihen on ihan suoraan sanottu, että on SARS-koronaviruksen, tämän uuden SARS-koronaviruksen tuleminen, sitten lockdownit, yleiset matkustusrajoitukset, maathan otti hyvin vahvat matkustusrajoitukset. Se, että me oli vahvat suositukset sosiaalisista etäisyyksistä ja turvaväleistä. Ja tietysti kaiken kaikkiaan aina se hygienä, käsiä, yskimisen, aivastamishygienä. Ja tämä sama kuin meillähän on niin kuin meidän talvikuukausina, se on siellä pohjoisella pallonpuoliskolla. Sitten kun olisi eteläisen pallonpuoliskon vuoroon kevät, kesä ja tämä alkusyksy, niin itse asiassa sielläkin se aktiivisuus on ollut tosi, tosi vähäistä. Ja jos me katsotaan ihan nyt, mikä tilanne on, niin tässä WHO:n, tässä kuvassa on kuvattuna WHO:n viimeisin päivitys epidemiatilanteesta. Ja siinä on niin kuin tuohon elokuun puoleen väliin mennessä raportoidut tilanne. Ja ensinnäkin useimmat maat tuolla harmaalla on kuvattu maita, jotka ei ole pystynyt raportoimaan tällä hetkellä. Ja sitten toi vaalean keltainen kuvaa sitä, että ainoastaan 0-10% tutkituista näytteistä on ollut influenssapositiivisia. Ja kun meillä pitäisi tuolla olla, niin kun mennä tuosta päivän tasaajasta alaspäin, siellä pitäisi olla suunnilleen täällä alapuolella niin epidemia käynnissä, Australia ja muu, niin ei ne ole juurikaan niitä influenssatartuntoja sieltä todennut siitäkin huolimatta, että nyt he ovat ihan oikeasti aktiivisesti yrittäneet niitä löytääkin. Ja se, että tosiaan siellä pitäisi olla epidemia ihan täysillä porskuttaa päällä, niin eteläisellä pallonpuoliskolla influenssaepidemia ei ole itse asiassa vielä edes käynnistynyt. Mutta voitko olla varma? No ei voida olla varma tietysti ihan siis, tai sanotaan, jos voidaan ne tietysti, ne on, Australiassa ne on ottanut, mutta tähän voi vaikuttaa osittain tosiaan se, että osissa maissa ei ole välttämättä ollut mahdollista niin kuin ehkä ottaa samalla tavalla näytteitä, että tämä korona vie aika paljon niin kuin näytekapasiteettia, mutta kyllä se selkeästi sitten ilmeisesti, toisaalta me myös tiedetään, että Australialla on hyvin tiukat rajoitustoimenpiteet, että vaikka he ovat nyt ottaneet, että siellä voi olla osittain, että nämä vähän varmaan vähän vaihtelee niin kuin maittain, että mikä siellä voi olla myös vaikuttaa pikkusen näihin. Samalla tavalla kuin meilläkin tietyllä tavalla alkuvuodesta suositeltiin, että sairastetaan kotona ja eikä mennä terveydenhuoltoon, niin osa siitä, että meidän näytti matalalta, että ei ollut niin voimakas, niin voi olla myös osittain sitä, että ei välttämättä testattukaan ehkä yhtä paljon. Että tässä on monia asioita, mitä pitää tietysti huomioida. Mutta onhan tämä ero nyt niin huomattava tietyllä tavalla, että kyllä tässä niinku varmaan sen johtopäätöksen voi vetää, että kyllä sitä käsihygieniasta kannattaa erityisesti huolehtia, että se käsien pesu saipuolla, niin kyllä se vaan niitä viruksia hävittää. Että ja kyllä mä toivotaan, että suomalaiset jaksaa. Ja kyllä mä uskon, että siis turvavälit ja se, että mikä mun mielestä varmaan on se, että jos me mietitään, niin me ollaan hyvin vahvasti ja ihmiset noudatti sitä, että ei menty harrastuksiin, töihin, jos oli yhtään flunssaoireita ja muita. Ennen varmasti itse kukin meistä syyllistynyt siinä, että pienessä nuhassa ja oireissa menee, kun me tiedetään esimerkiksi influenssalta, että sä voit olla tartuttava jo ennen oireita tai lieväoireisena. Mutta tarvitaanko me nyt sitten enää rokotetta, jos on näin hyvin? Kyllä me tarvitaan, kyllä me edelleen tarvitaan, koska ei me koko yhteiskuntaa suljeta. Niin, että kyllä se tänä kautena varmaan tulee, varmaan tuotkin esille tässä, että se tulee olemaan yksi tärkeimmistä mun mielestä myös tämmöisistä, millä me pystytään ehkäistä niin kuin sitä, että meillä kuitenkin korona saattaa kiertää ja meillä myös influenssa ja sitä kautta, että ei ole mennä heikkoa kuntoon, koska influenssa on kuitenkin aiheuttaa myös niitä vakavia taudinkuvia. Pohjoisella pallonpuoliskolla ei tosiaan vielä aktiivisuutta havaittu, että Suomessa ei ole todettu moneen viikkoon yhtään. Ei ole raportoitu yhtään influenssalöydöstä.
Tämä on ihan vaan, mun mielestä tämä jotenkin on kauhean kuvaava. Tuolla ylhäällä kaksi ylintä graafia kuvaa viime kautta, eli 2018-2019 kautta. Toki kun puhutaan Oseaniasta, niin siellä se on 2019 kausi, mutta jos katsotaan ihan siinä on kuvattuna, niin kuin alhaalla on niin kuin ylempänä tuolla vasemmalla ylhäällä on se Oseanin tilanne ja alhaalla on eteläisen pallonpuolisko, joka siis sisältää, käsittää muitakin maita kuin pelkästään Oseania alueena, vaan siellä on useita muitakin maita. Niin nyt tuossa, missä meillä on toi kuvaajan tämä oikea laita, niin sehän on niin kuin täysin, että siellä ei ole mitään tavattu ja me nähdään niin kuin ylhäältä, että normaalisti, normaalikautena yläkuvassa, niin siellähän olisi niin kuin todella esiintys. Eli tämä niin kuin kuvaa sitä, että sitä influenssaa ei ole. Sitten oikeanpuolisessa ylimmässä ja alimmassa on tilanne pohjoisen pallonpuoliskon osalta ylhäällä, siis edellinen epidemiakausi ja tässä tämä alimpana viimeisin. Toki me tiedetään, että yleensä maaliskuussa epidemia alkaa usein Euroopassa jo hiipumaan ja pohjoisella pallonpuoliskolla, mutta ei se noin dramaattista kumminkaan laskuuteen, mitä se nyt teki viime talvena. Että kyllä se siellä semmoista yleisesti tasaisesti näkyy, niin tässä kyllä näkyy hyvin vahvasti kaikkien nämä, kun me tiedettiin, että helmimaaliskuussa moni maa alkoi raportoimaan paljonkin näitä koronatartuntoja ja sitä kautta erilaisia rajoitustoimenpiteitä. Ja mistä saa sitten influenssatilanteesta tietoa? Nämä on ne samat, mitkä aiempinakin vuosina. Eli me yritetään tuot infektiotaudit ja rokotukset verkkopalvelu. Meillä on tämä ajantasainen influenssakatsaus, jota me pyritään päivittämään varsinkin epidemiakautena viikoittain. Pahoitellaan, nyt voi olla jonkin verran viirettä. Tämä korona vaatii meiltä kaikilta tosi paljon, mutta että yritetään parhaamme kykymme mukaan sitä muistaa päivittää ja laittaa. Varsinkin tilanteissa, jossa ehdottomasti siinä vaiheessa, jos tilanne muuttuu, että se voi olla sitten, että ei, jos ei tilanteessa ole mitään merkittäviä muutoksia, niin ei meidän tietysti sitä tarvitse päivittää, mutta että sitten se saattaa joskus näkyä, että päivämäärä tuntuu, että se on tosi kauan, mutta kyllä me sitä seurataan ja tietysti muutokset tilanteessa nyt pannaankin sinne tiedot. Sitten Euroopan ja WHO:n Euroopan alueen niin kuin tilannekatsausta pystyy katsoa tuolta Fluenius Europeista ja koko maailman tilannetta on tuolla influenssa-updateista. Influenssan seurantaraportti ollaan yleensä saatu viimeistään tässä loppukesästä, alkusyksystä, mutta nyt on kyllä tämä julkaisu on viivästynyt tämän koronapandemian takia. Yritämme sitä parhaillaan työstää, mutta se, että kuinka paljon pystymme ja missä, miten saadaan lopullisesti valmiiksi, niin siitä voi mennä jonkin aikaa. No tosiaan, kuten sanoin, meillä on influenssaseuranta on sitä, mitä me normaalistikin tehdään. Ja kerroinkin tuossa aikaisemmin, eli se on se, että me saadaan Suomessa näitä näytteitä, niin on tietysti tärkeää, että me pystytään kertoa, mikä raportoimaan WHO:lle ja Euroopan tautikeskukselle, mikä on Suomen epidemiatilanne, miten virukset vastaa rokotevirusta. Mutta se, että se on sitä kansallista yhteistyötä, mutta se on suuressa määrin myös kansainvälistä yhteistyötä, johon nämä kansalliset influenssakeskukset osallistuu ja niillä on erittäin tärkeä rooli ja Suomen kansallinen influenssakeskus sijaitsee THL:ssä. Ja sen tietojen perusteella, mitä sitten kansalliset influenssakeskukset raportoi WHO:lle, niin sen mukaan sitten WHO:n asiantuntijaryhmä antaa 2 kertaa vuodessa rokotevirussuosituksen erikseen pohjoiselle ja eteläiselle puoliskolle. Tällä hetkellähän näitä tuolla on, tuossa kuvassa on kuvattuna nämä tämmöiset siniset kolmiot on kuvattuna, ne kansalliset influenssakeskukset, joita tässä nyt on 147 kappaletta 123 Euroopan WHO:n jäsenvaltiossa. Ja tuossa tämä GISER, niin tämä on tämä kansainvälinen seurantaverkosto, millä tätä seurantaa tehdään. Tässä on sitten ihan pantu, mitkä meidän seurannan tavoitteet on. Eli tunnistaa tätä epidemian käynnistymistä, seurata niitä epidemisiä viruksia, verrata niitä rokoteviruksia, kerätä näitä tämmöisiä influenssaviruksia WHO:lle käytettäväksi rokotteisiin, seurata myös influenssaviruksen lääkeaineresistenssin kehittymistä sekä tietysti tunnistaa, että tämä verkosto on äärettömän hyvä verkosto myös tunnistaa tämmöisiä mahdollisesti pandemisia
pandemisia viruksia sekä epätavallisia muutenkin uusia influenssaviruksia. Ei pelkästään influenssaviruksia, mutta siis myös hengitystieviruksia, koska mehän tässä meidän seurantaverkostossa verkostoon tulevissa näytteistä tutkitaan myös muita hengitystieviruksia. Sitten seurataan myös vakavia tehohoitoa vaativia influenssainfektioita ja mahdollisesti niitä tekijöitä, mitkä altistaa näille vakavalle taudille. Sitten tietysti arvioidaan influenssaviruksen tautitaakkaa ja käytetään tätä tietoa myös, kun me arvioidaan influenssarokotteen tehoa. Se, mitä me tosiaan sitä ennen on tehty, meillä on ollut tämmöiset anturipisteet. Tämä ei tule toteutumaan tämmöisessä muodossaan varmaan, koska tällä hetkellähän kaikki näytteet, mitä otetaan hengitystä ja infektio-oireisilta potilailta, tapahtuu hyvin pitkälle tämmöisissä keskitetyissä näytteenottopisteissä, ja se voi olla, että meillä tulee vaikeuksia saada sitten erillistä näytettä ihan pelkästään tähän meidän seurantaan. Tämä on nyt asia, mitä meillä tietysti kovasti huolestuttaa, että meidän pitäisi kuitenkin pystyä hoitaa seurantaa, että jotta meillä olisi seuraavaksi talveksi hyvin päivitetty rokote, ja sitä me ei saada, jos meillä ei ole tietysti tietoa, minkälaisia viruksia kiertää niin Suomessa kuin muualla maailmassa. Mutta eikö se olisi ideaalia niin, että samalla kun otetaan koronanäyte, niin otetaan myöskin näyte influenssaan ja muihin hengitystieinfektioihin? Eikö se olisi se järkevin tapa? Se on se, ja sitä me nyt tässä selvitellään, ja toivottavasti saadaan innostuneita tämmöisiä isompia paikkakuntia ainakin, jotka lähtisivät tähän seurantaan mukaan, koska se on kyllä se ihan ehdoton edellytys voidaksemme varmistaa, että seuraavaksi talveksi meillä olisi hyvä päivitetty rokote mahdollisimman hyvin.